Mä tutkin, miten valmistetaan ja suunnitellaan biomikrosysteemejä. Mikrosysteemit ovat todella pieniä laitteita, joissa yhdistyy useita eri toiminnallisuuksia. Bioetuliite viittaa, että näiden mikrosysteemien sovellukset ovat erityisesti biolääketieteen puolella. Tällaiset pienet laitteet mahdollistavat esimerkiksi uudenlaisia laboratoriotestejä, lääkeannostelua, fysiologisia mittauksia tai vaikkapa soluja voidaan kasvattaa tällaisten laitteiden sisällä. Esimerkiksi kun puhelimista tuli niin pieniä, että jokainen voi kantaa yhtä taskussaan, ne muuttivat miten ihmiset tapaavat toisiaan, hankkivat elantonsa ja käyttävät vapaa-aikansa. Minä uskon, että mikrosysteemit voivat tuoda vastaavan mittakaavan mullistuksen biolääketieteeseen, mutta ennen sitä tekniikan tulisi olla riittävän pientä, luotettavaa ja halpaa, jotta sitä voi olla kaikkialla. Uuden laitteen kehitystyö vaatii monta yritystä ennen kuin kaikki loksahtaa kohdilleen. Suuri askel olisi, jos voitaisiin välttää mikrovalmistus kokonaan. Jos laitteiden tarvitsemat mikro- ja nanorakenteet voitaisiin saada esimerkiksi suoraan luonnosta keräämällä. Tekniikan pakkaaminen pieneen tilaan saattaa kuulostaa tylsältä insinöörityöltä, mutta sillä on kyky muuttaa koko maailmaa.